Täällä Ahmakuusikossa kerätään nyt koivun kesälehteä. Me kerätään tää koivun lehti nyt, tämä tulee, suurin osa tästä koivusta tulee kylpy ja yrttikylpy käyttöön ja tämmöisiin hauteisiin. Kerätään tää koivu täältä nyt viedään pakasteeseen ja sen jälkeen kuivataan ja kuivattuna käytetään sitten ensi talvi tätä erilaisiin kylpyihin. Tästä taitaa mennä nyt suurin osa, tai tästä meneekin suurin osa tähän luontaishoitajien koulutukseen. Luontaishoitajat käyttää tätä koivua, kun ne harjoittelee ja tekee erilaisia hoitoja. Kerätään puhtaaseen astiaan, ei muovipussiin. Kerätään tuo vakka on ihan hyvää, mitä teillä on, tai ämpäri. Ja sitten aina kun se tulee täyteen, te tuotte tänne, me tyhjennetään ne. Ja kerätään sekä rauduskoivua että hieskoivua. Tuo on hyvä paikka. Aina pitää olla maanomistajan lupa, varsinkin kun riivitään lehtiä. Ja meillä on nyt Metsähallitukselta lupa tuohon taimikkoon, mistä me nyt kerätään. Ja tavoitteena meillä on saada 100 tuorekiloa tätä koivua.